Markku! Johannes! Me ollaan synnytty uudestaan! Elefantteina! Me näytettäis kyllä oleva mammuttaja. Eihän mammuttaja on nykyään. Ei, mut ilmeisesti me ollaankin synnytty menneisyyteen. Eli nyt ei oo nyt. Nyt on jääkausi. Jääkausi? Juu. Oo, silloin ennen, nykyisyydessä, joka nyt on siis tulevaisuutta. Tuli aika usein valitettua keleistä. Ei silloin ollut kyllä ikinä tällaisia ilmoja kuin täällä jääkaudessa. Ei. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus.